100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään ja sisältä kiihtyy lopulta parhaiten 1 Holcomb Z. Ulkoa lataa myös 8 Amazing Player, 6 Corazon Combo. Amazing Player pääsee laskeutumaan toiselle radalle johtavan takana 2 Kyle Webb. Corazon Combo jatkaa kolmatta. Toista rataa seuraavina tulevat 3 Magazine Match, 4 Run for Royalty. Sisälle menee 7 Comilton kolmanneksi, hänellä 5 Hierro Boko kun Holcomb Z. Santtu Raitala kärjessä, 6 Corazon Combo kiertyy 3 kautta rinnalle ja kolmatta rataa lähtee ajamaan eteenpäin myös 4 Run for Royalty. Ensimmäiset 500 metriä aikaan 10.7 ja lähdetään viimeiselle kierrokselle ja Janne Korven ohjastama 4 Run for Royalty kiertyy numeron 1 Holcomb Z ulkopuolelle. Toisessa parissa 2 Kyle Webb ja 6 Corazon Combo. Kolmannessa 7 Comilton, 8 Amazing Player. Sitten toisella 3 Magazine Match, 5 Hierro Boko. Puolimatka ylitetään Hedin Automotive BMW lähdössä kultadivisioonassa, kaadutaan takasuoralle 1 Holcomb Z, 4 Run for Royalty rintarinnan, 2 Kyle Webb, 6 Corazon Combo toisessa parissa. 1000 metriä mennään aikaan 10.8, laukkaa 2 Kyle Webb. Kolmas ulkona Amazing Player, 4 ulkona 3 Magazine Match, sen takana 5 Hierro Boko, sisällä sitten 7 Comilton, mennään loppukurviin 400 metriä lähtöä jäljellä, jota johtaa 1 Holcomb Z. 4 Run for Royalty rinnalla, 6 Corazon Combo toisessa ulkona, mutta Holcomb Z johtaa ja tekee eroa nyt numero 4 Run for Royalty. 6 Corazon Combo heittää kirin kolmannelle ja 8 Amazing Player yrittää jo 4, mutta Holcomb Z on aivan ylivoimainen tähän lähtöön. Ulkoa tulee 8 Amazing Player, sisäpuolella on Corazon Combo ja Run for Royalty. Nämä taistelevat mitallisijoista, mutta Holcomb Z, Santtu Raitala. Päätöspuolikas 10.4.